Kun työpuhelin soi tai työkone aukeaa, niin siinä ei hirveästi yleensä mietitä, että mikä tässä taustalla niinku on. Ja niinhän se sähkö tulee seinästä. Niin harmillisesti usein tämä tämmönen asiat vaan toimii tilanne johtaa siihen, että asiantuntijuutta sen toimimisen takana ei välttämättä oikein arvosteta, mutta myös käännettynä puolena, että sitten myös näiden esim. IT:tä hoitavien tahojen antamia riskiarvioita aliarvioidaan. IT-ammattilaisten homma on usein semmoista taustalla tapahtuvaa näkymätöntä häärimistä. Se on sitä, että huolehittaa, että konfiguraatiot toimii, huolehittaa, että pienet tämmöiset räätälöinnit toimii, integraatiot toimii, koneet toimii, laitteet on päivitetty. Ja se on etenkin se päivittäminen. Se on kyllä semmoinen, mistä aina kirroamista kuulee, mutta sitä ei tehdä teidän kiusaksi. Siihen on kuule ihan turvallisuuteen liittyviä syitä. Ja kun kaikki tämä on tehty hyvin, niin sitä ei oikeastaan kukaan edes huomaa. Ja mä vasta tätä blogia tässä niinku säätäessä huomasin, että tällä on ihan termi, että se on invisible labor. Sille on niinku ihan termi olemassa nykyään, että kun siellä tapahtuu taustalla vaan asioita ja jutut vaan toimii. Mietitään vaikka esimerkkinä ihan vaan se, että puhelin toimii. Sekin voi olla semmoinen hyvin perustason juttu monelle, mutta heti kun siihen tulee mitään villin pää, niin siinä on todella paljon juttuja, mitä taustalla on pitänyt hääriä. Ihan pelkästään se, että teillä on oikeanlaiset liittymät, teillä on oikeanlaiset puhelimet. Jos teillä on vaikka joku puhelinvaihde, eli että teille vaikka yritykseen soitetaan, että se lähtee sitä jonoa tekemään oikein ja että se tavoittaa nimenomaan jonkun ihmisen teidän yrityksestä. Se, että jonkun puhelin soi tai asiakkaalle tulee joku kuittaus, että kaikki asiakaspalvelijamme ovat nyt varattuja. Niin nämä kaikki on sitä, että jonkun nörti on pitänyt siellä taustalla se säättää. Ja se, että sinullakin, jos työpuhelin ja muu vaan toimii, niin siitä pitäisi muistaa olla aika kiitollinen, kun kaikilla se ei mene tälleensä. Ja ne voi olla myös semmoisia pieniä lisäjuttuja, mitä meillä, vaikka tämmöisiin blogikuvailuihin tai muihin liittyen, niin se, että sen tavaran siirtäminen sieltä kännykästä videoeditoijalle tai someen, mihin tahansa, on tehty helpoksi. Ne on juttuja, mitä harva muistaa välillä arvostaa. Ja ehkä se esimerkki B, mikä on vielä enemmän. Voitte ihan yrittää arvata, että kenenkä kone mulla on täällä esimerkkinä. Eli tää on niinku esimerkiksi ollut meillä psykoterapeutin käytössä Taralla. Ja siinä on nimenomaan sitten näitä täsmäominaisuuksia, koska yleensähän se kone on, että haetaan se joku markettiläppäri ja sitten ihmetellään, kun se nuhapumppu ei jaksa tehdä mitään. Mutta sitten kun oikeasti tiedetään se tarve, esimerkiksi Taralla tiedettiin se, että hän ei ole ihan mahdottoman tämmönen nörtti-ihminen niin kuin minä, joka haluaa olla täällä 3 näytön edessä sähköpöydällä, vaan hän on nyt niitä minun kummaksumia ihmisiä, jotka haluaa olla vaikka sillä nojatuolissa mieluummin tai riippumatossa. Hirmu outoa, mutta suotakoot se hänelle. Niin sitten hänen konekin, niin se on nyt sitten tämmönen joogakone, eli se näyttö oikeasti näin suoha auki. Sinulla on siihen oikeasti ihan kynää, millä siellä voit piirtää, OLED-näyttö, ja just ihan sitä, että todella nyt on vaikka että kun pystyt konetta taittelemaan ja kääntelemään, niin tätä voi käyttää helpommin vaikka niin kuin dia-esityksissä apuna, kun pitää webinaareja, hän voi itse piirtää omia sometusjuttujaan, eli se on nimenomaan vaan niin kuin konsultoinnin ja keskustelun kautta käyty läpi, millaisen koneen hän tarvitsee. Ja onhan tämä, niin jos periaatteessa nyt taas mietittää jonkun tämmöisen pelkästään Exceleitä kyttävän organisaation kannalta. Tämä on ihan liian arvokas ja hyvä kone psykoterapeutille. Mutta kun Tarakin on myös yrittäjä, Tara tekee myös somettamista, niin kun se kone pitää mieltää myös laajemmaksi kuin vaan vaikka joku raporttien kirjoittaminen. Sillä tehdään kuitenkin ne etäterapiat, sillä tehdään somesisältöä. Niin se on mahdollistaa. Nämä nykyajan koneet pystyy oikeasti aika paljoihinkin asioihin. Eli sen puolesta niin kun pelkästään se, että työkonekin toimii ja se on sille yksilölle sopiva, niin sekin on asia, mikä oikeasti kannattaa niin kun todella arvostaa, jos teidän organisaatiossa on asia näin. Ja miksi tämä nyt kannattaisi tunnistaa organisaatioissa? Eniten ehkä ihan sen takia, että jos jonkun tekemistä ei arvosteta ja joku ihminen niin kuin huomioidaan ollenkaan vaan silloin, kun hänellä on joku juttu, mikä ei toimi, niin se johtaa ihan niin kuin uupumukseen pelkän niin kuin arvostuksen puutteen takia. Ja tämä nyt ei ole niin kuin mikään oma, että me nyt itse olisi ihan hirmu epäarvostetussa tilanteessa, mutta mitä enemmän nyt tässä on taas linkkarikuplia ja muita lukenut, ja sitten sitä hajotusta, että korvataan kaikki teknikot AI:lla,
Ja sitten ihmetellään, kun nämä tämmöiset asiat, jotka ennen vaan toimi, ei enää toimikaan, kun siellä ei ole niitä näkymättömiä tyyppejä tekemässä sitä ylläpitotyötä, että ne asiat pystyy toimimaan koko ajan. Koska kuitenkin näkisin, että tämmöinen niinku ihmisresurssien kaikkiaan niinku oikeanlainen kiittäminen ja muu kuitenkin se niinku ihan henkilöstön pysyvyyttä ja kaikkea helpottaa. Et etenkin jos teillä on organisaation sisällä tai no tietysti alihankkijanakin jotain nörttejä tai muuta tämmöistä näkymättömän työn tekemistä, niin kuin ihan siistimiset ja muut minun mielestä. Niin kyllä se vaan meilläkin rupeaa kummasti tässä meidänkin kokoisella toimistolla näkymään, vaikka ei missään valtavassa huoneessa enää olla, niin kyllä se näkyy, jos täällä ei siistiä kävisi, tai sitten työttää muuten tekisi. Ja tarvittaessa, jos tuntuu, että ei mitään nörttejä tarvitse arvostaa, eihän ne mitään ihmisiä ole, minä ymmärrän, se on ihan tuttu fiilis. Mutta niin kuin minä suositan, että sitä kannattaa miettiä nimenomaan sitä kautta, että mikä se vaikutus on, jos ne jutut ei toimi. Nyt esimerkiksi Taralla tuli tämän koneen kanssa tilanne, että se ei hänellä ollut käytössä nyt 3 päivään. Ja meni nimittäin arki sekaisin, koska on niin tottunut siihen, että kuitenkin pelkästään ei ollut se, että no nyt minun on vaikea lukea sähköposteja, niin kuin monella voisi olla, vaan nimenomaan sitten se, että niin, minä en pysty nyt piirtämään. Minä en pääse kunnolla tiedostoihin käsiksi, kun on tottunut käyttämään tietokoneella, ja hänkin on niin kuin kirjaa kirjoittamassa ollut tässä kuvaushetkellä. Ja just se, että ei niin kuin pääse näihin käyttöherkkuihin, että miten moni asia voi niin kuin organisaation sisällä teilläkin vaikka lamaantua, jos on vaikka, että koneet ei toimi, tai sitten jos tekee tietotyötä tai muuta, että miettikää, jos teillä ei netti toimi, ja teillä ei ole mitään varanettiä, niin kyllähän se meilläkin on nyt puuta koputellen. Varanettia on tarvittu tässä tyylin niin kuin 3-4 kertaa 10 vuoden aikana. Et meille on esimerkiksi netti tullut nyt tähän mennessä TN-netiltä, ja se on toiminut todella hyvin. Ei ole ollut niin kuin siinä mitään. Ja sitten justiinsa, että palveliasioita, me ollaan niitä huolehdittu Bittikurun kanssa, koska meillä ei itsellä niin tämmöiseen ylläpitävään ja muuhun toimintaan riitä, no ei oikeastaan aika, mutta ei oikein kiinnostuskaan, kun me ollaan koodareita. Minä olen siis tosiaan koodersin Mikka, en esitellyt itteeni, hyvää päivää. Niin sitä haluan niin nyt vaan korostaa. Arvostakaa niitä ihmisiä sillä taustalla, jotka huolehtii, että asiat toimii. Nämä kaikkihan voi päättää toki myös tähän tekniikkaan, koska tämä oli nyt hyvin pinnalla, mutta ne on myös ne nettisivut, ne on ne integraatiot, ne on ne toiminnanohjausjärjestelmät. Ja ketä meilläkin on asiakkaita, jos on blogia kahtomassa, hei, niin sekin, että vaikka pyydetään välillä, että hei, että päivitelläänkö vähän palvelimia, päivitelläänkö järjestelmien ohjelmistoversioita, niin ei se meidän päällimmäinen tavoite ole, että me halutaan fyffeä, vaan me halutaan, että se tehdään juttu toimia, se ei räjähä ja sitä ei hakkeroi. Se auttaa todella paljon, kun ne päivitykset ja muut pidetään ajan tasalla. Ja etenkin teille, kellä on WordPress-sivuja, niin oikeasti, jos teillä ei ole niille mitään tämmöistä niin kuin ylläpitoa, niin hankkikkaa semmonen, koska jos se työtte WordPressia päivitä, minä nyt jopa sanoisin, että kerran kuussa, minä itse kyttäisin sitä jopa 2 viikon välein, niin te olette todella alttiita hakkeroinnille, kun se on 10% internetissä, mitä WordPressi on, niin kaikki helekutin hakkerit pommittaa sitä WordPressia, tekoälyn muuta se hakkerointi on koko ajan vaan helpompaa ja helpompaa, ja pelkästään sillä, että ne asiat päivitetään ajan tasalle, niin näiltä hakkeroinnilta usein voidaan välttyä. Pelkästään sillä, koska minkä takia ne hakkerit käyttäisi aikaa siihen päivitettyyn hommaan, kun siellä sitten on miljoonia tapauksia, ketä ne voi pommittaa, kellä niitä asioita vaan ei ole päivitetty. Ja jos te ette ole siinä altaassa, missä on ne ei-päivitetyt hommat, niin ei teillä ole mitään hätää. Että semmonen avautuminen. Huolehtikkaa sitä asioiden päivittelystä, kiitelkää pikkusen nörttejä, jos niiden kanssa jutut toimii. Ja myös sitten toki, että jos jutut niin ei kunnolla toimii, niin sitten kannattaa miettiä, vaihtaako nörttiä. Kaikki nörtit ei ole kaikille. Myökin tehdään nimenomaan räätälitavaraa, niin ei myö olla mikään paras tämmönen niin kuin bulkkitavaran ylläpitäjä tai muuta. Mutta me kyllä osattaa sitten tehdä juttuja ja ylläpitää sitä. Ja sitten jos tulee liiketoiminnassa jotain juttuja, mitä haluaa tehdä hienommin tai paremmin, me osattaa auttaa siinä. Että niin kuin vaihtoehtoja on, nörttejä on erilaisia, niin kannattaa etsiä sitä oikeanlaista nörttiä. Mutta tämä nörtti nyt lähtee kahtomaan, mitenkä paljon tuo psykoterapeutti tuulettaa, kun saapi koneensa takaisin. Mutta hei.